rasvasen makseen puhdistuksen ainekset, kurkku, varsiselleri 2 kappaleen. Siellä on cilantro, eli korianteri, tuossa on persilja ja limeä. Laitetaan ne pieneksi, kaikki vaan kuutioiksi pieneksi ja sitten blendataan se. Niin tää auttaa sitten meidän rasvasemaksaa puhdistaa vähän se. Tarvitsemme tätä ehdottomasti. Ja voi siivilöidä tarvittaisi, jos haluaa. Mä siivilöin, mä en tykkää, jos siellä on vähänkin kokkari tai jotain. Ja niin ei muuta kuin sitten toimintaa vaan. Ja tää tarvitaan sitten, kun oikeasti meidän maksaa huutaa apua. Ja tämän aikana sitten täytyy muistaa vähentää jauhot, pastat, perunat, tämmöistä. Mutta paljon vihanneksia saa syödä, ei kuitenkaan tarvitse jäädä nälkä. Ja alkoholi ei ehdottomasti ja ei mitään limsoja tai energiajuomia. Tsemppiä ihanaa, kippis. Kyllä maksa kiittää. No niin, täällä Black Puma näyttää mallia. Love you guys.